No niin, terve. Me katsottiin eilen Vanskan kanssa Apinoiden planeetta 68. Tää oli aika hyvä. Tässä on siis mä bongasin tän Blu-rayn tosta noin Jyväskylän videodivarista. Ja tässä on jopa Suomi-kannet peräti. Tää on ilmeisesti 2008 vuoden julkaisu. Joo, tossa on vielä tämmönen vanha-aikainen tarra, tämmönen bla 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 PlayStation 3 game consoleissa bla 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 Blu-ray disc bla bla. Tää on niinku sitä aikaa, kun Blu-ray oli vielä suhteellisen uusi juttu. Mutta tosi hyvä kuva oli kyllä. Että ihan hyvä masteria ovat käyttäneet. Tuskin sama kuin siinä DVD-julkaisussa tai en tiedä, mulla olisi DVD plus kirjajulkaisu aikaisemmin. Mä oon kattellut kerran aikaisemmin siltä DVD:ltä tän leffan. Tässä oli huomattavasti paremmin kuvanlaatu. Äänessäkään ei kyllä ollut mitään valittamista, mutta kuva oli loistava. En tiedä, tuleeko niitä jatko-osia katsottua. Mitä niitä hämärät muistikuvat, mitä niistä jatko-osista on. Niin on, että ne on suhteellisen paskoja kaikki. En tiedä, saatan olla väärässäkin. Tämmönen muistikuva fiilis itellä on. Mut joo, tämähän oli tosi hyvä elokuva. Nyt taas pitkästä aikaa, kun katoin. Pitää hyvin otteessaan. Tässä ei tule semmoista tylsää hetkeä. Tämä koko ajan hyvin mielenkiintoinen. Ja tässä on hyvin mielenkiintoinen tämmönen yhteiskunnallinen tämmönen sanoma. Tämä menee lähes poliittiseksi jopa. Ja aina vaan ajankohtainen. Tai siis nyt varmaan jopa enemmän ajankohtainen kuin mitä vähän aikaa takaperin. Että tässä on kaikenlaisia, käsitellään tosi mielenkiintoisia teemoja. On päättäjiä, jotka sen sijaan, että pyrkisivät palvelemaan yhteisön etua ja sitä semmoista niin kuin yhteistä hyvää, niin ajavatkin omaa etuaan kaikenlaisella bullshitilla ja valehtelulla ja harhaanjohtamisella ja sitten sillä uskonnolla. Se on hyvin mielenkiintoinen. Ja sitten tää loppu, jos ei kaikki tiedä tätä loppuratkaisua, loppua tässä vielä, niin en sitä spoilaa. Mut joo, se on aika sykähdyttävä, aina vaan. Silloin kun mä katsoin tää ekaa kertaa DVD:ltä silloin, niin tuli se loppu ihan yllätyksenä. Mä olin lukenut sen kirjan kyllä pohjalla, missä kirja on ihan erilainen ja siinä on ihan erilainen loppukin siinä kirjassa. Mutta. Joo. Se oli kyllä edelleen semmonen, että what? Mut silloin ekalla kerralla se loppu oli kyllä ihan semmonen, että mitä? Joo. En mä tiedä, onko tästä nyt oikeastaan sitten enempää sanottavaa. Tunti 52 minuuttia. Ei siinä enempää tarvita. Se on kaikki. Siihen mahtuu kaikki olennainen. Charles Heston. Heston vetää kyllä hyvän suorituksen. Tässä on hyviä one-linereita, hyviä repliikeitä, mitä Heston heittelee. Joo. Siis hyvä leffa. Heittämällä 4/5. Ehkä 5/5 leffa. Minun kirjoissa. Mä tykkään tosi paljon tästä leffasta. Tosi hyvä. Joo. Kahtellaan.